hyvä yleisö. Tervetuloa tähän meidän kolmen yhteisen yhdistyksen sekailtavuun. Nämä aloitti orkesteri Könttärin kohdalla. Tosiaan tämä oli Vesa Limmeri, tämä meidän puheenjohtaja, sihteeri kuvailee tuolla. Olisi tuon orkesterin voinut esitellä, mutta meni verhot kiinni, että ei ollutkaan vielä tarkoitus mennä. Mutta meillä on sellainen yhdistys, meillä on noin 400 jäsentä lähes, ei ihan ole täynnä. Tänne me on tultu 40 hengen voimia. Orkesteri oli sitä niin kuin meidän autossa kokonaisuudesta. Lannerveeltä oli tämä yksi soittaja. Ja muut on sitten sitä meidän Keuruun-Haapamäen. Keuruuhan, Halmekinhan kuuluu Keuruun, että ne on iso pitäjä, että Mänttärajoille esittyy tuota Keuruun rajaa. No sitten meillä on tätä toiminta aika vilkasta, että me tehdään paljon matkoja, teatterimatkoja 3-4 kertaa vuodessa. Nyt kun täältä mennään, niin me lähdetään Tallinnaan 26. päivä. Sitten meillä on kaikennäköisiä jumpparyhmiä. 93-vuotias on meidän jumpparyhmäläinen, vanhin istuu tuolla. On nettikuvissakin. Tiennäyttäjä. Joo, ja tosiaan mä olin Esa Mäkinen ja mä vastaan Keski-Suomen piirin näistä kotisivutuesta, että siellä kun nuri menee sivut, niin mä koitan korjata niitä ja koulutan myös niitä, että tuo sihteeri nyt tuossa kuvaa, että täältä voi tulla sitten videokuva, mutta ne näkyy siellä Haapamäen kotisivuilla, että jos tulee sen laatusta, että voidaan laittaa, että voitte käydä sieltä kurkistelemassa. Tähän aikaiseksi viimeinen oli, mä olin Keski-Suomen piirin tällä Alppimatkalla, niin siitä on viimeinen video tehty sinne, että riittäisiköhän tämä tällä kertaa? Pääsee toiset tähän. Kiitos. Niin, terveiset Ruovedeltä. Me olemme sieltä aika läheltä tuota Haapamäkeä ja Keuruulta, mutta siinä Näsijärven rannalla ja lähempänä Tamperetta, että isompaa keskusta. Ruoveden yhdistys on, meillä on vähän yli 300 jäsentä pieneen pitäjään ihan hyvin, koska asukasluku on siinä 5000 paikkeilla, että aika hyvin, että melkein 10% on eläkeliittolaisia, että kyllä siellä vähän muitakin on kuin eläkeläisiä. Yhdistys vietti tänä vuonna, taikka vietämme varsinaista 40-vuotisjuhlaa vasta nyt pikkujoulun merkeissä. Voi noita nuoria hupsuja, voi miten niillä on järkeä vähän. Kun ne huolia haalivat harteilleen ja astuvat ansaan tähän. Ne ei tiedä, se rakkaus pian haittui tuulen teitä. Ja se kauneus, no ei siitäkään kovin monasten velliä keitä. Näin vanhat ne viisaina haastelevat ja harmaita päitään he puistaa. Mutta omaa raisua nuoruuttaan vain harvoin he jaksavat muistaa, miten aittojen hämyssä aikoinaan hekin unia näkivät.
Ja ensimmäinen pari esiin. Ja sitten meillä on ensimmäinen tanssivuoro. Oletteko harjoitellut sitten viime pyhänä? Olen tässä parina ikkunasta reenattu tänään päivällä. Tänään päivällä. No sittenhän on hyvä. Ja te olette valmiita siihen. Arena on teitä. Nämä pari ensiksi. Ja valssi lähtee ensiksi. Sieltä niin. Orkesteri sitten sieltä soittelee valssia. Vielä. 5 pistettä nimittäin. Minä olen kuullut, että teillä on joskus ollut tässä sellaisia pieniä ongelmia, että tullut niitä harha-askelia. Tuliko nyt? Ei, nyt meni oikein hyvä. Onneksi olkoon. Joo. Ja sitten, mitäs meistä tuomari on siinä? Tämä oli viehättävä, liitelevä, rento valssi, mutta vaatisin kuitenkin hieman tarkkuutta lähinnä polvien notkeuteen ja lantion kaaren. Olette selvästi löytäneet yhteisen sävelen ja rytmin. Teidän esitystä oli ilo katsella. Kiitoksia. Miten se nyt tuntuu? Miten se meni? Ihan hyvin meni. Joo. Miten tuommoiset vartalon taivutukset eteen ja taakse? Oliko niiden kanssa vaikeuksia? Olette tähtipari, kevyt ja hurmaava. Tässä ihan tuomarikin kuumenee. No niin, minun mielestäni tässä oli tyylitajulla toteutettu tanssi. Tässä oli niin kuin tanssin henkeä oikein. Mutta semmoinen jalan liuku vähän puuttuu. 30 vuotta. Ei mitään harjoitellut. 29 kun ollaan tarkkoja. Selvä.
ei jää yksinään, mut kukaan pimeään. Valot pois, yöt varjot häivyttää, vaan anna niitä sytytäkään. Luulen tuskin niitä tarvitsee.